lähetään. Mä en lähe! Ei voi mitään nyt siitä. Oliko teillä toinen toveri? Tulehan tänne. Tulehan tänne. Tulehan tänne. Mene ulos. Mene ulos ensimmäisenä. Läppät kiinni. Pippa, tuu tänne äkkiä. Anna niitten pyydystää koira takas. Rajahan menee auton luona kuvan sinne. Auto on yksityisaluetta. Missä toinen teidän kyytissä mä voin tulla? Niin mä sen mietin. Kova on kielenkäyttö 9-vuotiaalta. Sakkana auki ovi. Mä en ainakaan tuolla autolla. Mä en lähde ainakaan tällä. Ja Salmivaara tykkää. Hyvää iltaa. Tää on täysin Aikio, Samuel ja Kokkosen edellä valvella aihe. Meitä on vaan virrat. Niin on tietenkin. Mutta että miksi kukaan ei puhua ennen sitä? Että miten ne hoitaa? Niinkö hän tulee todennäköisesti potkimaan siellä. Esimerkiksi hän menee tuonne. Nyt sitten tuonne päin. Hei, mikä sun nimi oli? Joo. Hei, mikä sun nimi oli? Sinä Tämä. tänne Mikä sun nimi oli? taakse ja sinä ajat ja Joo. me mennään tuolla. Joo. Ja tässähän menee raja, että tännehän ei tulla. Joo, en mä autoon tuu. En mä lähde minne. Auto on käynnissä ja auto on liikkeellä. No nyt ei ole auto käynnissä, sitä auto liikkeellä. Toisella puolen tunnin. Mikä tämän toisen sosiaalisen nimi? No, mikä nyt ootkin? Tää on ihan